No niin, se on hyvää huomenta, se on Jontu Loks täällä taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä sain hyvän idean tuosta pendeltä istumassa, niin mä sain hyvän videon idean, kun mä istun tuossa pendeltä. Miettisin, eikö mä vai en. Tän videon aihe on, miksei mä en nyt iPhonea. No, tässähän se tulee plus, tai ensimmäinen, se on vaikea käyttää mulle, mä en osaa käyttää, siinä on jo vaikea käyttöjärjestelmä, tai mä en tiedä, onks niin, mut joo, kumminkin. Kolme aihetta, no miksi mä en osaa käyttää, no, mä en, se ei mulle ole oikein sopiva puhelin. Niin, ei ole mun sopiva pitää kädessä tai niin kuin, käyttää sitä ylipäätään. No, miksi mä en osaa käyttää? No, siinä on sinulle kakkahomma, että mä en nyt osaa jaata nettiin tuohon pleikkariin, jos mä haluan. Tällä Samsungilla on paljon helpompi, kun se tehdään helpompi kuin iPhoneilla. Ja käyttöjärjestelmä, no, mä en oikein tiedä. Valikko on vähän niinku kai vaikea käyttää. Mä en osaa sitä käyttää ollenkaan. Niin mä olen tottunut nähdä Samsungiin paljon paremmin, koska mulla on aina Samsungi. Ja aina tulee olemaan Samsungi. Mä en aio vaihtaa. Mä testasin, kun mä sain isoveljeltä joskus ilmatteeksi, jos mä voin sanoa iPhone, oliko se joku vitonen S, sinne oli pieni. No, kyllä mä aluksi vähän se tykkäsin, mutta sitten mä joku päivä, kun mä olen käyttänyt sitä niin iPhonea. Sitten mä päätin, että mä pysyn tässä mun merkitteisen puhelimessa, eli Samsung Galaxyssa. Koska mä en osannut yhdistää tai jakaa pleikkarin netin, jos mä halusin, niin sillä puhelimella. Mä yritin, mut mun meni vaan helpot siihen puhelimeen. Niin. Sitten mä päätin ottaa iPhonein käytössä pois ja toi Samsungin takas. Ja aika hassu juttu, että kun mä vaihdoin Samsungin takas, iPhone meni sitten äidille. No, äiti osas jotenkin käyttää. Siku olisiko ollut kaariteltassa, kun hänellä oli se iPhone, niin se hajotti sen. Se tippus asfaltille ja näyttää, niin kuin, olisiko ollut takalasi, kun hajosi. En mä muista. Enää, mutta joo. Siitä jo aikaa, kun se tapahtuisi. Mutta syy, miksi mä olen tähän aikaan vielä kotona, mä sain vapaa päivä päiväksi, koska mun niin maha mä en tiedä poltaks enää. Ei aina en tunnu siitä, mutta mä olen nyt näin päivän kotona, kun mä sain kerran. Olla kotona. Silloin vielä poltti, kun valitin ME:lle siitä, että joo. Juu. Siinä on ne tarina, miksi mä en käytä iPhonea.
Mä en osaa käyttää iPhone, se ei oo mun puhelin. Ei oo edes nähnyt nollasta. Siinä oli yksi hieno kuori. Mä tykkäsin siitä kuoresta. Se oli jotain, älä koske mun puhelimen englanniksi. Mä en muista sen englanniksi nimeä lausutani. Aina kun mä olin jossain pimeässä huoneessa, no esimerkiksi vessassa, jos niin se niin loisti se niin logo, se naama siinä, mitä se niin on, niin se niin oli hieno kuori. Mä tykkäsin siinä, että joo. Mutta hei, tänään tulee ehkä kännykkä liveä, koska mä saan tänään kännykkään, niin tänään tulee kännykkä liveä. Joo, tulta sitten katsomaan ja juttelemaan, jos mä pystyn striimaamaan sillä. Mä testaan sitten. Joo. Tykät, näin se on. Seuraava video on. Jo on illalla ja sillä uudella puhella, uudella ja S-kasilla ja se on siihen saakka. Heippaa!